6,7 földön keskiarvolla Conley hyvin pyöräyttää ohi skinistä ja lopulta putoavat Turhaelle. Conley kontrolloi pallon. Kukkanen lähtee kolmoseen ja Topias Kukkanen vanhoihin, äsken, mutta Skinille menetys. Edwards toisessa päässä haastaa nenosta ja onnistuneesti Edwardsille 2 pistettä. Selks loistava syöttö Edwardsille takaoveen ja Edwards korkealla kaarella floatterin vastaan 3 pisteen heittäjä. Vananringa löytää vapaata väylä korille ja Vananringalta hyvä ajo. Ei jälleen hyökkäämään, antaa Luosmaalle. Luosmaa torjutaan tuolivirran toimesta. Vananringa ei lähde heittoon, ottaa pari pumppua eteenpäin. Ja vapaaren viivan tuntumasta hyppy heittää hyökkäämään. Antaa kuitenkin harhaan syöten Deanille ja Dean lähtee korille päin ja ohittaa helposti. Hän päästään aloittamaan kivimäinen toinen jakso. Korjat hyökkää Edwards. Conley tekee screeniä. Jelks löytää Conleyn ja Conley 2 pistettä hyvin. Hyvällä Boltwin lähtee hyökkäämään. Conley tyylikäs torjunta kuitenkin ja korjaa. Taas taakse, kaaren taakse ohi menee, mutta pallo putoaa suoraan Mario Edwardsille. Coleman oikeasta laidasta kolmonen eturautaa, mutta Conley on hyvässä asemassa hyökkäys löypallo. Edwards. Skinin edestä. Taylor hei, ja ohi, mutta Edwards. Coleman ja Coleman. Kaukaa kolmonen levyn kautta sisään. Brian Coleman. Vananringa. Hyvä crossover Koivisto vastaan. Hei. Edwards. Coleman. Pitkä kakkonen. Keskeltä koriin. Nokillaan. Dean. 7 sekuntia hyökkäyssä kädellä. Dean löytää Marttisen. Nuolivirta tekee hyvää. Hyvin tilaa Mikko Marttiselle. Edwards. Edwards lähtee kolmoseen ja tällä kertaa Mario Edwards osuu. Marttinen. Vananringa pommottelee kaaren takana. Lähtee hyökkäämään. Vaikea haitto. Kukkua kuitenkin korin. Selväksi tekee screen ja Kukkonen lähtee hyökkäämään. Ottaa hyvän kontaktin Luosmaahan ja Kukkaselta. Jelks koittaa kolmosta ja Stefan Jelks onnistuu myös toisessa. Matkan kakkonen ohi menee, Conley pallossa. Vesa-Pekka Laine lähtee kolmoseen. Vesa-Pekka Laine 3 pistettä. Marten korinalle nuolivirralle, nuolivirta lähtee jälleen hukkeihin ohi. Korjat vasta hyökkäyksessä 3-1. Korihalla Laine Deanille, Dean 2 pistettä. Korjat heittävät 31 kertaa 3 pisteen heittoa ja niistä vain 6 menet korin, kun vastaavasti Vilpas heittänyt 27 kertaa ja 16. Viimeinen korin on lähtenyt käyntiin. Salo hallissa. Vananringa